Tarkentaako tämä? Haloo. Ehkä se tarkentaa. Hello! Mä ihan inspiroidun taas tästä YouTube-videoiden kuvaamisesta ton edellisen videon myötä. Ja mä oon täällä nyt menossa rautatieasemalle ja kohti wellness-mallien koulutuspäivää. Itse asiassa meillä on kuvauspäivä tiedossa. Ja mä ajattelin, että nyt mä otan tämän kameran käteen, koska tää on aina oikein saada niin oikeesti hyvä muisto itselleen tästä, että taltioi. Niin tervetuloa videolle. Täällä ollaan. No niin, ensimmäinen saapunut, siellä on toinen. Täällä on jo energiaihmaa meidän parissa. Hello! Hello! Best. Vilkuttakaas. Hello. No niin, täällä on kuulkaas käyty meikissä, kuten ehkä voi nähdä, ja tukassa. Ja mä ihan hämmennyin, kun kysyttiin, että millaista lookia haluaa. Ja mä en ollut varautunut siihen, että mä saan itse vaikuttaa siihen. Niin nyt tuli sitten lettiä ja kiharaa. Ja nyt vaan toivotaan, että ei sada vettä, koska muuten mun kiharat on historiaa. Mut joo, ihana sporttinen luukki tänään. Niin, se on luvattu, että nyt olisi se. Niin. Joo. No niin, eli toivo elää, toivo elää. Sieltähän ei sade tuli. Tarvii samassa paikassa ottaa. Jep. Sade tuli. Vaikka me manifestoitiin, että toivottavasti ei kastuta, mutta kyllä me kastuttiin. Toivottavasti ei kastuta pahemmin. Jep, ei se mitään. Joo. Tapanahan tulee eka sulle kuviin. Ei, mut kun ryhmäkuva. Niin just. Tai sit mä haluaisin minä olisiko niinku tästä. Nyt on kuulkaa otettu lähikuvat ja koko vartalokuvat ja nytten vaihoin tuossa kasuaalisti vaatteita. Ja seuraavaksi mennään kuvaan video. Yeah. Joo, voit suorittaa. Riittääkö? Yes. Aina unohtaa. Ite kun vetää vaivalla sen yhden, sit on silleen, että no menee niitä pari vielä. Joo, pari vielä, jaksaa. Tähän tulee siis sun nimi. Joo. Niin sellainen niinku kiva lopetus vaan. Joo. Eli aluksi eka kamerasta nauraa vai nauran ja sitten katon kameraan? Sä voit vaikka nauraa ja sitten katsoa kameraan. Noniin. Yes. Ihan sika hauska. Oliko se hyvä? Oli, joo. Otetaan uudestaan. Joo. Mun mielestä tosi hauska. Oot valmis. Eihän tästä tarvii yhdellä kertaa. Ykkösellä purkkiin. No lits. Wihii! Keistä mikä ääni. Se on fiilistä. Tästä on hauska. Oh. Tähän mä voisin, jos sä haluat vielä tehdä kerran, mä kuvan ihan pikkasen tosta. Joo, ja mietin myös tätä mun tukkaa, että joskus sä oot enemmän vaan niinku toisella puolella. Hyvä pihlaa. Upea lopetus. Ehkä käytetäänkin toi lopetus. Yksi pirru.
Vähän tätä. Tärisee. Näet musiikit tulis housulle. Joo, siellä mennään. Ihanaa, kun mä oon tuulin pois hänen puolelta. Hänet on nyt käännytetty. Yes. Mut se on, tiedättekö se, kun on oppinut sen selfie-käden. Se tulee siitä tosi paljon. Voitteko vilkuttaa? Voitteko vilkuttaa? Ei ensimmäisellä eikä toisella, mutta kolmannella. Sit se on aina tommonen kunnon psykovirhe. Siellä on lisää jengiä. Ja homma rokkaa. Vai mitä? Okei. Vähän väsyneen näköistä jengiä täällä. Joo. Mutta ei se mitään. Moro moro. Tere tere. Ei siellä vielä. Yksi poseeraa ja yksi ottaa kuvia. Ole hyvä. Nälkä. Kiitoksia. Päiväni behind the scenes -materiaalin kuvaajana. Katsotaan toi valo. Ei aurinko. Joku vaihtuu niinku yläosaan sinne niitissä. Mut tää oli ihan hito hyvä. Ai oli siinä. Oikeesti! Ei se ykkösen purkki. Se on nyt minkä. Jos joku on pro, niin Lifu. Näytä. Herra. Oh my god. Näyttääkö Oh my god. Well, hello. Nice. Nice. Siis tämän päivän yksi isoimmista ongelmista on ollut tää aurinko, joka on vuorotellen pilvessä auringossa ja se vaihtelee niinku about minuutin välein. Plus että satoi vettä aamulla, niin me oltiin tuolla katoksessa niinku ehkä puolen päivää asti. Mutta ollaan saatu kyllä silti ihan sika hyviä kuvia. Oi! Ei. Onkaan tirvessä. Täällä siitäkin. Oi joo, mä otan ekoksi, mä sanon sit kun mä otan koko kuvia ja mitä mä otan. Nyt mä otan puolikuvaa, koska teidän kroppa jää tietenkin sinne. Millainen ilmettä? Keskelle, kun sä oot pisin ja nyt sä oot pisin ekana, niin on tosi tyhmä. Onko se pidempi kuin se? Minkä pidempi? 70. Mä seisoin. Koulussa. Jos mä seisoisin suoraan, niin se sopii tähän. Mä olen tullut siihen päätökseen, että meidän on aina syödä tässä kukkamme. Ja kävisikö tiessä meillä Mitä täällä lahjotaan? Oh my god! Mä saan vaan ton. Saat. Ihanaa. Maltetaan hetkisen. Missä meidän donitsit? Ei se huominen päästä. Mikä päivä. Kotiin saavuttu ja pizzaa tilattu heti. Nyt oikeasti vaan suoriltietä uusien kamojen pakkaus, ruoanteko huomiseksi, aamupuuro valmiiksi ja sit nukkumaan, koska oikeasti viime yönä nukuttajatunteja tuli aivan liian vähän ja huomenna ois myöskin aikainen herätys ja siis mä koitin pestä näitä kuvausmeikkejä pois, mutta näyttää kyllä vielä siltä, että niitä on jäljellä. Mutta joo. Kiitos ihan super paljon, että katsoit videon. Ja tilaa kanava, tykkää videosta. Ja jos tulee jotain videotoiveita, niin saa sellaisiakin heitellä. Katsotaan ainakin nyt omaksi iloksi tämmösiä. Voisin kuvailla. Mutta joo, nyt hyvää yötä.